Morjesta vaan kaikille katsojille täältä Videospacein toimituksesta ja on vieraana nytten Rauli. Me eilen käytiin tuolla vähän, tai meillä oli live-chatti oli siinä kun puhuttiin slashereista. Ja tänään sitten vähän jatkettiin samantyylistä teemaa, nimittäin me katselimme tämän William Friedkinin elokuvan Cruising vuodelta 1980, jossa näyttelee toi Al Pacino. Ja tämähän oli Suomessa käsittämättömänä nimellä Yön kuningas sitten, että mä en oikein ymmärrä sitä nimeä kyllä. Mutta siis se, että katsottiin se uudelta tätä Arrow-videon 4K Ultra HD Masteroinnilta, jossa on siis palautettu teatteriversio, niin kuin ihan se alkuperäinen värimäärittely, alkuperäiset alkutekstit ja mitä kaikkea. Että se on vähän pikkusen erilainen kuin tämä. Oli sitä 2018 versiosta tämä Blu-ray aikaisemmin tää. Mutta joo, anyways, leffahan perustuu sitten semmoisen kundin kuin Gerald Walkerin novelliin, joka siis käsittelee tämmöisiä West Villageissa 70-luvulla tapahtuneita homobaarimurhia sitten, että se nahkahomobaareissa tapahtuneita viharikoksia ilmeisesti. Ei baareissa, mutta siis skenessä. Skenessä, joo. Ja siis semmosia, mikä ei oikein ikinä ratkennut koskaan. Ja lisäksi tässä on asiantuntijana sitten on se oikea kyttä ollut se, joka oli sitten tätä tapausta tutkimassa sillä lailla, että se oli soluttautunut sinne kyttä, joka on undercoverina siellä homopiireissä sitten ja tutki tätä asiaa ja sehän näyttelee tässä myös sitä yhtä näistä poliiseista sitten, joo. Mutta näin niin kuin pähkinänkuoreessa. Al Pacino menee West Villageen sinne homoskenelle sitten undercoverina on kyttä ja sitten vähän niin kuin erkanee omasta elämästään. Sehän pitää vähän niin kuin elää ja hengittää tätä kyseistä alakulttuuria, käydä näissä baareissa ja tämmöisissä. Joo. Ja siellähän sitten tapaa mielenkiintoisia ihmisiä, jotka sitten pikkuhiljaa oppii tunnistamaan näitä ihmisiä, tuntee vähän tätä kulttuuria tällä ja niin kuin sitten pikkuhiljaa niin kuin alkaa pääseen ainakin omasta mielestään oikealle jäljelle. Joo. No Rauli, sä oot varmaankin nähnyt tämän aikaisemmin. Kyllä. Juurikin itse asiassa tällä. Täältä Blu-raylta, joo. Joo. Ja no mitä sä tykkäät tästä? Siis tämähän on hyvä filmi, kaiken kaikkiaan kyllä. Ja siis tämähän on vähän tämmönen nimenomaan tutkielma myös tästä kulttuurista ja nimenomaan se, että no sä tuossa mainitsitkin sen, että tämä Pacino, niin kun sen pitää nimenomaan soluttautua sinne ja elää ja hengittää sitä kulttuuria, niin sitten se, että miten tämä myös niin kuin vaikuttaa häneen itseensä. Ja hänen parisuhteeseensa ja mitä kaikkea. Siis niin kuin, periaatteessa niin kuin mielen tilaan, että sehän alkaa vähän niin kuin kokeen tämmöistä niin kuin, vähän liikaakin elää sitä, että se alkaa niin kuin päässä jossain määrin viiraan sitten taas. Joo, ja siis sillä tavalla, että toki tämmöisiä leffoja on, niin kuin esimerkiksi, ja aina on tietenkin just silleen, että okei, että niin kuin, mä soluttaudun natsijengiin ja niin poispäin, ja sit alkaa, tiedätkö, niin kuin ne alkaakin huomaamaan, että itse asiassa mä oon niinku alkaa niinku omat asenteet tavallaan niinku muuttuu, niin tässähän on se, ilmeisesti Pacino ei kuitenkaan kerkeä missään vaiheessa sitten niinku harrastaa kuitenkaan homoseksiä, mutta siis se, että hän kuitenkin ajautuu tilanteeseen, missä niinku ollaan hyvin lähellä sitä, ja itse asiassa mä just mietin sitä, että siinä kun hänet on sidottu ja se äijä on niinku seuraavaksi varmaan olisi nussumasta. Joo, ja sitten siis Pacino itse niinku se sanoi, että hei, te tulitte liian aikaisin. Niinku, että se ilmeisesti oli, tiedätkö, sille, että no. Niin siis jotenkin se kohtaus justiin, se on aika loppupuolella siinä, niin se jotenkin kauhean coolisti ottaa sen, hei, mitä te oot liian aikaisessa. Eikö sitä yhtään jännittää sitä, ei vittu, miten tää nyt menee, että ottaako se puukon esiin vai saaks mä jotain muuta pamppua sit kuitenkin. Että tässä ei ollut Pacinon kannalta kauheasti win-win skenaarioita sitten. Niin, tai en mä tiedä. Ehkä se tietyllä tavalla, tiedätkö, niin kuin alkoi kutkuttelemaan tavallaan. En tiedä. Ehkä se voi olla, että se oli niin rutinoitunut siihen jo, että jos mä nyt vähän otan tässä, niin se on all for the job, että näin, paras mies homma, iene. Tässähän näyttelee myös, Pacinon lisäksi myös hieno näyttelee Paul Sorvino, joka on sitten on muun muassa Goodfellasissa sitten, ja tietysti Joe Spinelli on pikkuroolissa. Se on semmoinen kyttä, joka sekin on jännä rooli. Silläkin on kaksoiselämä sillä kytällä. Tiedätkö, se on semmoinen paha kyttä,
joka sitten käy näissä homoklubeilla. Se voi ihan yhtä hyvin olla tää niinku murhaaja kaiken takana kyllä. Siinähän vähän niin kuin nivotaan nämä langat yhteen siinä, kun ei nyt mennä spoilereihin siinä mielessä, mutta Paul Sorvino laskee vähän niin kuin 1+1 monta asiaa. Niin saat sieltä Six Precinct ja myöskin hetkinen, kuka tuolla naapurissa asuu, se on John Forbes, sillä leikkaa päästä. Niin se oli se Pasinon hahmon, se salanimi. Ei vittu, tää on sitä samaa keissiä, ei vittu, ja tää äijä on se, mistä hänelle valitettiin, niin kuin se Six Precinct, se semmonen raiskaaja kyttä. Ja nimenomaan pakottaa ihmisiä esimerkiksi imeämään munaa tai tähän tyyliin. Ja nimenomaan sillä, että vittu mä oon kyttä. Käyttää asemaa hyväksi, häikäilemättä. Joo, ja siinä mielessä kyllä tämä Joe Spinellin, kun sehän niin kuin näytettiin siinä alussa, lopussa, ja sitten keskikohdalla näkyy pari kertaa, kun se niin kuin, kun Pacino on sitten soluttautunut jo, niin se vähän niin kuin tsekkailee. Vähän silleen uusi kaveri, uusi naama ja tähän tyyliin. Mikä sä ei? Joo, siis tavallaan niin kuin tosi, mä tykkään siis tässä siitä, että tää nyt jää auki. Varmaan voidaan puhua silleen, että siis tulee spoilereita. Tää on kuitenkin yli 40 vuotta vanha elokuva, niin varmaan voidaan puhua. Mutta okei, siis mutta just nimenomaan, että kun tää keissi jää ratkaisematta ja silleen niin kuin, vähän niin kuin nimenomaan tiputellaan sille, että onko se nyt tämä tyyppi, joka on siellä sairaalassa siinä lopussa, tai joka niinku, Pasino on niinku ihan varma, että se on tämä tyyppi. Mutta tavallaan jätetään vähän auki. Mutta yksi juttu itse asiassa, mikä mun mielestä olisi ollut ehkä niin kuin ohjauksellisesti vielä parempi, olisi ollut se, että tässä kuitenkin sitä murhaajaa kuvataan ja näytetään niin kuin alkupuoliskolla. Oletettua murhaajaa. No ei, mutta kato, kun siinä oli se, että kun se iskee esimerkiksi sieltä baarista sen äijän siinä alussa, niin kuin, siis kun tässä tulee niin kuin nämä murhat ja ennen kuin Pasinoa lähetetään, niin siis tässä vaiheessa niin sitä murhaajaa kuitenkin vähän liikaa näytetään, että esimerkiksi näkee se, että sillä ei ole viiksiä, se ei voi olla tämä Joe Spinelli ja näin. Mä olisin ehkä, että jos olisi vähän, tiedätkö, jätetty sille enemmän semmoista mystisyyden varjoa, että kuka tämä on, tämä voisi olla, niin ehkä tämä voisi olla niinku siinä mielessä niinku parempi. Mä tajuan, miten sä ajat takaa tossa ja näin, mutta joo, kun sanoin, niin sehän tosiaan näytetään aika selvästi, että minkä näköinen tyyppi. Ja se on vähän sen näköinen tyyppi, mikä sinne sairaalaan, mutta ei se kyllä ole varmaan sama siis se on siinä niinku ovelasti rakennettu, tiedätkö? Ja mä en tiedä, onko tämä niinku edes tarkoitus niinku olla niinku semmoinen niinku rikoselokuva sinänsä, että ne niinku who done it -homma vaan. Niinku, tää on ehkä enemmän sitä fiilistä. Ja mikä, vaikka toi kummallinen toi suomennos, mutta niinku, tavallaan se kuvaa hyvin tätä niinku sitä ilmapiiriä. Niinku, kuka on niinku yön kuningas sitten, kun siellä kruisaillaan ympäriinsä tällä. Ja, niinku, homoäijät etsii niinku pokia toisilla ja sitten tää Pasino sitten kyttä etsii sitä niinku, hänen niinku murhaajaansa sitten. Että, niin. Joo, ja itse asiassa tässä ehkä vähän on, tiedätkö, semmoista niin kuin, miten tämä skene niin kuin esitetään, niin koko ajan on vähän semmoista dominanssi, tiedätkö, peliä, että kuka on niin kuin huoneen kovin jätkä ja tähän tyyliin, että kuka määrää, vähän semmoista niinku. Että tavallaan se ehkä tää Yön kuningas on ihan hyvä titteli kuitenkin sitten. Ja tämähän oli hirveän skandaalin kärryinen leffa silloin, kun tää tehtiin. Tässähän on muuten hyvät setit ekstroja tässä Arrowin Blu-rayssa. Tom Friedkinin haastattelu, on making offia ja on paljon muidenkin näyttelijöiden haastatteluja sitten, että tältä se näyttää. Täällä on 4K Ultra HD ja sitten Blu-raylla vähän lisää ekstroja. Tässä siis leffa ei ole ekstra ollenkaan. Niin, ja tässä muuten on tämmönenkin, kuules, katos Rauli oikein kuule, että täällä on tämmönen kässäri-katkelma. Tässä on paloja käsikirjoituksesta. Joo. Ja tässä lukee aina niin kuin kuvaus, että millä tavalla se poikkeaa niin kuin leffasta, että niin kuin kannattaa lukea. En ole kyllä ehtinyt lukea tätä, mutta tämä on ihan siinä mielessä, mun mielestä niin kuin mielenkiintoinen lisä. Ja sitten on tässä tämmönen booklettikin vielä, missä on esseitä sitten niin kuin elokuvasta ja elokuvan teosta. Että kyllä tämä on helvetin hyvä paketti kyllä. Siis joo. Mutta siis sitä oli sanomassa, että tosi skandaalin kärryinen elokuva, kun tämä aikanaan tehtiin. Ja siinä oli hirveitä vaikeuksia Friedkinille, koska mikä aina niin kuin pyrkii realismiin ja tällä. Että sehän piti kuvata siellä West Villageissa, missä tämä tapahtuukin. Ja se oli saanut vihjeä sitten, että iso gay-community oli saanut vihjeä, että ne meinaa kuvata tämän Gerald Walkerin novelli, mikä oli siis muutama vuosi sitten määritelty, että okei, tämä on homofobinen kirja, koska se kertoo tästä alakulttuurista.
Ja Friedkin itsehän selittää sitä, että hän millään tasolla on niin kuin halunnut kuvata niin kuin koko yhteisöä, vaan tässä tarinassa häntä viehätti nimenomaan se, että tämä on niin kuin mielenkiintoinen maailma. Tämmönen, ja se oli itsekin käynyt siellä ilmeisesti hengailemassa siellä klubeilla sitten ja niin kuin tutustunut tähän kulttuuriin. Ja varmaan se oli se, mikä niin kuin, päätti sen, että määritteli hänelle sen, että tämä haluan tehdä. Joo. Tämä on murhamysteeri sijoitettuna tämmöiseen niin kuin monille ihmisille täysin niin kuin kummalliseen maailmaan. Ja myöskin se, nämä ihmiset, jotka käy näissä klubeilla, niin ne on päiväsaikaan, ne on ihan normaaleissa ammateissa. Ja on vaatekauppiasta, meklaria tällä. Mutta yöllä kun ne menee, niin mennään klubille, missä työnnetään nyrkkiä paikkoihin ja tällä. Ja hyvin naturalistisesti Friedkinin kuvaa ja se on kyllä kova jätkä oli. Friedkin on kova jätkä. Meidän on vaikea kuvitella kauhean montaa ohjaajaa ja olisi ollut ballseja kuvata näin niin kuin teekään. Joo, ja etenkin se yksi niistä tapoista, mihin on leikattu sitten väliin pari kuvaa, missä menee niin seisova kyrpä näkyy. Joo, siis sen näkee ihan selvästi, kun sä pistät niin, se on menee, siis pannaan peppuun. Joo, ja siis tää oli hirveän kuuma peruna sensuurille. Siis Jenkeissähän tätä jouduttiin lyhentää ihan vitusti, siis ennen R-ratingia. Friedkin sanoi, että joo, tää oli jo melkein koomista, kuinka monta kertaa ne joutuu niin muuttamaan tätä filmiä. Tässähän on luonnollisesti leikkaamaton versio näissä Blu-rayissa ja DVDissä. Ja sitten Suomessa 4 minuuttia ja 13 sekuntia leikattiin sitten videolle tätä. Varmaan on samat kuin on elokuvateattereissa oli leikattu. Että siis, oliko se niin, että tämä ei edes tullut elokuviin ollenkaan? Että siis elokuvatarkastama katsoi se, okei, kokonaan kieltoa. Sitten oli se elokuvalautakunta, mikä on siitä, minne voi valittaa. Joo, ei kokonaan kieltoa. Sitten on leikattu versio tarkastamassa, että ei ole kokonaan kieltoa ja lautakunta, sama homma. Mutta videolla se tuli ja reilu 4 minuutin leikkauksilla sitten. Eli kyllä voisi sanoa, että tämä ei ole mikään lasten elokuva kyllä. Joo, ei todellakaan. Joo. Ja siis se, mikä tässä mua aina eniten viehättää, vaikka ei tämä ehkä välttämättä niin tarinaltaan kauhean kummonen. Siis tai ei tämä edes yritä mun mielestä olla mitenkään kauhean jännittävä elokuva. Mutta tämä se, että tämä on enemmänkin tämmöinen vähän niin kuin semidokumentaarinen kuvaus tästä piiristä, tästä maailmasta, mihin se joutuu. Ja nimensä mukaan tästä cruising-kulttuurista, eli tosiaan niin kuin, cruisinghan siis meinaa tämmöistä hengailua, vaeltelua, kävelyä, jonka tarkoituksena on sitten päätyä, että löydetään tällä kumppani tai seksikumppani siksi sen kävelyn päätteeksi. Niin, ja mä luulen, että tässä niin yhteydessä tarkoittaa vähän enemmänkin, että cruising voidaan myös löytää, murhaaja löytää uhrinsa, tai sitten poliisi löytää pokansa. Niin kuin, että se voidaan ehkä sillä lailla myös laajentaa tämän filmin yhteydessä. Tietysti, jos verrataan Friedkinin muihin elokuviin, Exorcistiin, French Connectioniin, To Live and Die in Alaha, ei tää mun mielestä yllä niin kovaa. Mitä sä oot, Rauli, mieltä? No siis, tää on hyvin erilainen elokuva kuitenkin ja näin, mutta siis ei oo Friedkinin suosikkeja niin kuin itseltäni, mutta mä tykkään tästä. Mun mielestä tää on hyvä leffa kuitenkin. On, mutta siis ei suinkaan huonoimpiakaan Friedkiniltä. Että tää on niin kuin, mun mielestä sellainen, tää ei ole niin kuin ihan mestariteos, mutta tää on hyvin lähellä sitä kyllä. Mä oon sitä mieltä. Joo, siis kyllä tää, tiedätkö, silleen niin kuin, että jos arvosanaa antaa, niin 4/5. Onko se vähän liian vähän loppujen lopuksi tälle elokuvalle? Mutta toisaalta taas sitten niin kuin 4,5 kuulostaa ja siltä, että ei tää ole. Mutta siis tää on hyvin vahva elokuva. Siis erittäin vahva elokuva ja uniikki ja niin kuin se... Mulle ei tule toisenlaista niin kuin samanlaista elokuvaa mieleen. Että siinä mielessä uniikki ja tunnelmalta hyvin paksua sellainen niin veitsellä leikattava, pun intended, mutta veitsellä leikattavaa tunnelmaa kyllä. Joo, ja kyllä. Pasinon roolisuoritus, niin kuin tässä kannessa sanotaan, Pasino näyttelee loistavasti. Niin ei tää kyllä välttämättä Pasinon uralla niin kuin ehkä se vahvin teos ole kyllä, mutta... Ja siis Pasino itsehän on sanonut, että se ei oikein ikinä tykkää edes puhua tästä leffasta, koska se oli hirveän järkyttynyt tästä, että kuinka negatiivisesti ihmiset niin kuin protestoi tätä jo siinä kuvausten aikana. Ja sitten se kuulema oli näin, että se olisi halunnut tulla Friedkinin kanssa siihen leikkaukseen, mutta katsotaan, että meidän pitää tone down tätä aika paljon, että tässä ei ole tämä ei leimaa sillä lailla, että me ollaan homofobikkoja ja näin. Niin, koska loppujen lopuksi tässä kuitenkin tämä kyseinen
Koska siis nämä on nimenomaan tämmöisiä niin kuin nahkahomoja, jotka on ehkä enemmän semmoisia rankempaan meininkiin kallellaan, niin siis se, että kyllä mielestäni hieman aggressiivisena esitetään tämä. Joo, niin. mutta siis William Friedkin sanoi itse, että hän halusi pitää tämän niin realistisena, kun hän on nähnyt. Ja se oli itse tehnyt taustatyötä, ollut näissä klubeilla. Ja nämä kaikki ihmiset, ne on oikeita ihmisiä. Ne on otettu sinne bailaan, että saatte ilmasta kaljaa, tulkaa bailaan, tehkää mitä te yleensä teette tämmöisessä baarissa. Eli siinä mielessä niin kun, en mä usko, ei voi syyttää elokuvaa tavallaan siitä, että ainakaan vääristelisi. Tai mä en tiedä, mutta siis joo, mä ymmärrän mitä sä ajat takaa. Niin, että ainakin Friedkinin mukaan ja siis niin kuin tekijöiden mukaan tämä kuvaa hyvin sitä kulttuuria. Siis niin kuin nimenomaan sitä pientä nicheä. Ei suinkaan kaikkia, ei tietenkään kaikkia. Niin ehkä ongelma on nimenomaan siinä, että jos niin kuin tämä elokuva ajatellaan, että se leimaisi niin kuin koko, tiedätkö, niin kuin homoseksuaalit, että he ovat tällaisia, eikä sille, että täältä löytyy tämä yksi pieni porukka. Mutta siinä mielessä mä oon kyllä, tiedätkö, niin kuin, ymmärrän, että esimerkiksi vähemmistöjä ei haluta esittää huonossa valossa tai tähän tyyliin, koska se tietenkin lisää sitten ennakkoluuloja ja tämmöistä niin kuin syrjintää. Mutta siis kuitenkin, että jos tehdään niin kuin, että tämmöistä on oikeasti, niin ei siitä pitäisi kyllä sitten niin kuin olla silleen, että te näytätte meidät huonossa valossa, ai miten niin? No sellaisena niin kuin me ollaan, niin kuin tyyppisesti. Niin ja siis pointti on se, että niin kuin, jos elokuvan pointti on se, että nämä tapahtuu tämä perustuu oikeaan tapaukseen, mikä tapahtuu oikeasti tässä piireissä. Onko se sitten niin, että semmoista elokuvaa ei saa tehdä? Niin, koska se, niin, ja tässä on muuten täällä Essee-vihossa, niin tässä on Al Pacinon lyhyt haastattelu, varmaan tiettävästi ainoa kerta, kun se puhuu tästä. Ja tämä on tehty siinä aikaan, kun tämä on oltu ilmeisesti kuvattu jo, mutta niin kuin ei ole vielä ilmestynyt, niin Playboy Magazine haastattelu, niin tässä se sanoo mun mielestä hyvin sen, että, kun tehtiin toi Kummisetä, niin sehän kertoo mafiasta, mutta ei se suinkaan kuvaa niin kuin laajasti niin kuin Amerikan italialaisten elämää, niin kuin vaan hyvin pientä nicheä, niin, että hän ei oikein ymmärrä, että mikä tämä kohu niin kuin tämän suhteen on, että näin. Mutta joo, että ei ole hänen suosikkifilmejään kyllä omalta uraltaan, näin on ainakin ymmärtänyt kyllä vahvasti, että niin kuin, näin. Ei ole kyllä Pacinonkaan parhaita, mutta kyllä mielestäni tämä kuitenkin on, tiedätkö siis... Ei se huono. Ei todellakaan. Ei huonosti vedä kyllä ollenkaan. Ja Karen Allen on tässä, se on aina hauska nähdä kyllä ja näin. Että muutakin kuin Indissä niin kuin sitten, joo. Ja Power Spoot siinä yhdessä kohtauksessa kyllä, joo. Missä tosiaan kerrotaan näistä huiveista ja eri värisistä huiveista ja niiden koodeista, että mitä ne tarkoittaa, jos sä pistät sen roikkumaan sivutaskuun tai tuonne takataskuun, niin mitä se meinaa? Muistakaa katsojat pistää oranssi huivi sitten. Joo, ja oikealle puolelle. Oi, kaikki käy sitten. Kyllä. Ja hei, tästä piti vielä sanoa tästä 4K-kuvanlaadusta, että sekin on todella erinomainen ja hyvin tämmöinen filmimäinen ja se täytyy sanoa versus tähän vanhempaan versioon, 2018 versio, sitten on se toinen versio 2008 vuodelta, niin ne on kaikki pikkusen erilaisia, että se on alkutekstejä vähän muutettu tällä, mutta tähän Arrow-video palasi sitten tähän ihan ensimmäisen teatteriversioon sitten, että siltä mitä se on näyttänyt, kun se on tullut uusi, eikä mitään leikattu, eikä näin. Että siinä se alkuvaroitus on se, että siinä lukee, että niinku, tämä kertoo pienestä niinku segmentistä. No se, mistä just tuossa puhuttiin, niin tiivistää sen. Jostain syystä sitä ei ole näissä vaan siis uudemmissa versioissa. Mutta se, mikä tärkeintä on tässä uudessa hienossa 4K-kuvassa, mikä oli tosi terävä ja crisp ja filmimäinen ja filmirakettallena näin ja luonnollisen näköinen, se, että siinä on alkuperäinen värimäärittely. Tähän on lisätty paljon semmoista sinertävyyttä, tiedätkö, se on yömäinen. Vähän niin kuin sellainen Terminator, se on kromimainen sinertävyys. Ja, no, William Friedkin on itse vastannut tästä värimäärittelystä, mutta niin kuin, mitä sä oot Rauli tommosesta mieltä? Tietysti se ohjaaja haluaa niin kuin palata, okei, modernisoidaan tätä vähän, että niin kuin... En ole suuri fani, vaan siis mä oon sitä mieltä, että, tai mä ymmärrän sen, että tietyllä tavalla niin kuin halutaan palata ja ehkä siis voi olla, että halutaan parantaa. Tämmöisiksi minä halusin tehdä tämän, mutta ymmärsin vasta myöhemmin virheeni tyyppisesti. Mutta hei, leffa on leffa ja niin kuin let it go. Ja mun mielestä just niin kuin George Lucas on paras esimerkki tästä näin, niin kuin, että oikeasti, niin kuin, että, mut
toisaalta ymmärrän sen, että jos sä et ole saanut elämässäsi juuri mitään muuta aikaan kuin tiedätkö, nämä muutamat jutut, niin sit sulla on niinku, sun kaikki huomio menee siihen niinku hinkkaamiseen. Mutta kyllä nyt luulen, että William Friedkin on paljon saanut aikaa. Mutta niin, onhan se, kyllä Friedkin on tunnettu kyllä tämmöistä revisionismista, kun esimerkiksi Manajaa lisättiin se Director's Cuttiin, niin lisättiin se hämähäkkikävelykohtaus, koska tekniikka mahdollisti se, että nyt me voidaan poistaa nämä niin ne vaijerit siitä efektistä. Ja on siinä muitakin lisäyksiä, just niitä naamoja lisätty sinne. Niin, jos nyt kerta halutaan tehdä näin, niin kyllä mun mielestä aina se pitäisi olla niin se, myös se alkuperäinen versio siinä saatavilla. Joo, se olisi mun mielestä hyvä, mutta siis loppujen lopuksi niin no, ohjaajat tehköön mitä haluaa, mutta toisaalta niin kun, mä oon sitä mieltä, että vähän turhaa. Kyllä mä ennemmin niin kuin haluaisin nähdä. Sen mä ymmärrän, jos parannetaan ääntä tai kuvaa. Niin tämmöistä remasterointia, niin kuin, tiedätkö, esimerkiksi vaikka Tähtien sodan kanssa silloin Ysärin alkupuoliskolla tuli ne VHS, missä oli pelkästään niin kuin ääntä ja kuvaa paranneltu ja näin, mutta siis se elokuva itsessään oli niinku sama. Eikä sitten se, oliko se 97 vai milloin tuli, mihin oli Special Editions. Niin se, mun mielestä se oli niinku, että ei näin, että tää on niinku, tää on turhaa paskaa. Ja siis se, kun ne ei ole mitään hienovaraisia kohtauksia, vaan ne on in your fucking face kohtauksia, että hei, kattokaa tässä tää hassusti nyt, kun ne ajaa sillä sinne Mos Eisleyhin siihen, niin siellä roikkuu se joku satanan mammutin perseestä, se joku Java. Niin joku kiljuu, niin kuin, vähän niin kuin se erikoista, että hei mä oon täällä, moi moi, mä oon uusi erikoistehoste, hei katsokaa minua. Jep. Ja puhumattakaan tietysti, oliko se nyt sitten Jappa Tehutin siellä se laulukohtaus. Joo, laulukohtaus, niin. Ei vittu. Se on muppetti-hahmo. Joo, ja sen pitää oikein tulla lähelle kameran. Niin kattokaa, hei mä oon uusi, vittu, jee. Onneksi, mieti kun cruisingissa oli tommosia siellä baarissa. Joo, se on kuin CGI-nahkahomma olisi tehty sinne näin. 2 nyrkkiä perseeseen. 2 nyrkkiä perseeseen. 1 suussa. Mut joo. No. Joo. Siis tinkimätön elokuva, mielenkiintoinen elokuva ehdottomasti. Ja ei varmasti kaikille sopiva elokuva. Joo, siis mutta siis se, että aiheensa puolesta, niin tää voisi olla kyllä niin kuin ahdistavampi, mutta mun mielestä tässä oli aika hyvin saavutettu se, että niin kuin etenkin siinä alkupuoliskolla, kun tää Pasinon hahmo niin kuin menee sinne klubeille, niin se on ehkä vähän siinä vaiheessa niin kuin vähän ahdistavampaa kuin sitten myöhemminhän kun se on niinku sinut sen homma. Niin tässä on tosi hyvin niinku tehdään niinku ero tähän ja siihen kiinnitin nyt huomiota just varmasti toi niinku, siis ei kuvan laatuun, mutta kuvaukseen noin muuten, niin tämähän on tosi semmoinen hienolla tavalla ajaton ja tiedätkö, niin kuin, että periaatteessa kuvauksen puolesta niin tämä elokuva olisi voitu tehdä vaikka tänä päivänä, niin okei, on ehkä vähän niin aikakaus näkyy, no siis, ei ole niin semmoisia tämän päivän trendejä, mutta kuitenkin siis. Niin kuin, että siis ajan kuvana. Mä tykkään siitä, miten se miljöö on kuvattu. Niin kuin, siis tosi, siis New York on ollut kyllä niin vitun semmoinen saastainen paikka kyllä, likainen ja saastainen paikka. Se on ihan niin kuin 70-luvun lopussa ja 80-luvun alussa kyllä. Että niin, se on aina jotenkin hienoa, kun näkee leffoissa semmoista ympäristöä kyllä jo. Joo, siis oli kyllä niinku, silleen, ei mitenkään houkutteleva kaupunki. Ja se piti vielä ihan, ettei unohdu, niin se mainita, se on ihan loistava kohtaus, kun se kuulustelukohtaus, sieltä tulee se musta äijä ilman paitaa, sillä on Stetsonin päässä, tulee lyötöri, se ei sano mitään, se vaan niinku hakkaa. Ja siis jos joku miettii, että miksi tää on niinku tässä leffa, miksi ne on pistänyt, se on oikea juttu. Siis ne on ilmeisesti kytät käyttänyt, tiedätkö, niinku semmoista niinku, pistää niinku, tiedätkö, epäilyn täysin tolaltaan, että mikä tää on, mitä tää on, niinku, miksi täällä on tämmönen iso mandingo äijä tulee niinku hakkaa häntä yhtäkkiä. Ja mä veikkaan, että se on varmaan toiminut. Pakarat paljaana, Stetson päässä. Niin, ja sitten sä varmaan ajatellaan, että aina miettii, että okei, mitä se seuraavaksi tekee. Joo, ja sitten kun se tulee sinne ja vetää se Pasinoa silleen korville, että se kaatuu sinne vittu maahan, ja sitten se vaan kävelee ulos sieltä niinku sanomatta mitään, niinku, että what the fuck, niinku, tää tuli vaan sisälle lyömään, ja sitten se vaan poistui. Niinku. Niin, entä what's the deal, mutta joo.
Kyllä, ei siinä mitään. Hei, kannattaa katsella Yön kuningas, jos tää nyt ei yhtään, jos tää tuntuu siltä, että niin kun ei tunnu liian hurjalle kyllä. On tavallaan hieno ajankuva, viihdyttävä elokuva omassa lajissaan kyllä ja näin. 4 tähteä multa kyllä. Joo, 4. 4 tähteä. Paljon sinä annat tähtiä tälle Cruising Yön kuningakselle. Yön kuningas. Kuninkakselle, joo. Kiitos katselusta ja palataan seuraavassa videossa. Kiitos Rauli, moi. Kiitoksia.